seuraavan tunnin ajan kuunnellaan vähän markkinoinnin automaatiosta. Myynnin ja markkinoinnin automaatiosta ja toivotetaan lavalle Jani Aaltonen. Olepas hyvä. Kiitos. Joo, hauska nähdä kaikki täällä huoneessa livenä verkossa siellä. Jes, moi kaikki. Mun nimi on Jani Aaltonen ja mun tarina on semmoinen, että mä oon ollut 19 vuotta yrittäjänä 2001. Suurin piirtein aloittelin yrittäjäuraa. Aikaisemmin olin sitten myyntihommissa semmoisessa verkkopalvelussa kuin Suomi24, sitä ennen radioasema Kiss FM:llä, jo edesmenneellä radioasemalla ja sitten Radio Energyllä 96 aloittelin silloin duuneen. Se on mun historia. Vedän tällä hetkellä omistan yrityksen nimeltä Sales Communications, joka on HubSpot-partneri, yksi Euroopan isoimpia HubSpot-partnereita. Kaksi kertaa valittu Euroopan parhaaksi partneriksi. HubSpot on markkinointiteknologia, alusta, platformi, johon yhdistetään markkinoinnin toimenpiteet, myynnin toimenpiteet, asiakaspalvelun toimenpiteet, raportointia ja tällä tavalla me ollaan niin kuin kisaamassa sitten niin kuin markkinaosuuksissa Salesforcen kanssa. Mut puhutaan vähän ostamisesta. Kun hirveän monta kertaa puhutaan myymisestä ja sitten myynnillä on niin kuin aina myyntibudjetti ja pitäisi myydäkin jotakin ja sitten siihen myyntiin niin kuin satsataan tosi paljon, investoidaan rahaa, resursseja, kehitetään sitä myyntiprosessia ja sitten ollaan helkkari hyviä myymään, kun meillä on tämä hyvä myyntiprosessi ja meillä on nyt tätä teknologiaa ja Ilkka on uusi myyntijohtaja ja nyt me ostetaan tuolta vähän lisää sitten jotakin myynnin resursseja. Me pistetään voimaa siihen myynnin moottoriin. Ostetaan markkinointia, ostetaan Facebook-mainontaa ja ollaan linkkarissa ja kaikki somettaa ja voimaa siihen myynnin prosessiin. Ja toisella puolella onkin sitten se ostaja. Ja monta kertaa käy sitten niin, että kun me lisätään sitä voimaa, niin samanaikaisesti me lisätään kitkaa siihen ostamisen prosessiin. Syntyy tilanteita, että meillä on maailman mahtavimmat verkkosivut ja ne on designattu ja ne on todella upeat ja tällä tavalla. Ja sitten se ostaja tulee sinne, niin se ei löydä sitä Googlesta. Tai se ostaja tulee sinne sitten ja on lauantai-aamu 7.35 ja silloin on kauhea tarve saada jonkunnäköinen informaatio, mutta se ei saa sitä, mutta sitten siellä on ota yhteyttä -lomake. Ja se loppuu siihen, kun me on lisätty siihen kitkaa siihen ostamisen prosessiin niin paljon, että se, että vaikka me pannaan kuin paljon voimaa, niin fysiikan lait sanoo sen, että jos me pannaan sinne hirveästi jarrua ja kitkaa, niin se pyörä ei pyöri. Tällä tavalla me niin kuin tehdään näitä systeemeitä. Mä annan esimerkki. Mulla on tämä huppari, tässä lukee Hugo Boss, tämä on tosi hyvä. Tämä huppari. Mutta tämä on esimerkki semmoisesta kitkattomasta ostoprosessista, kun mä olen asun Espoossa ja käyn Tapiolassa sitten K-Marketissa ostoksilla ja siellä on 2 metrin turvavälit siellä kaupassa, eikö niin nyt kun on korona-aika ja sitten kassa on tuolla ja mulla ei ole mitään tekemistä ja niin kuin Saninkin tuossa esityksessä, mä olin se Facebookin logo. Niin kuin hirveän harmi. Mehän ei ennen polteta tupakkaa, kun me ollaan Facebookin logoja, kun se antaa meille samanlaisen hyvän mielen tunteen kuin nikotiini, se on dopamiini vaan nykyisin. Aina kun tulee se punainen nappula tuonne noin, niin se tuntuu hyvältä. Me halutaan saada tietää, mitä siellä on. No niin oli minäkin ja mä olin Facebook-logona tällä tavalla. Sitten Hugo Boss lähettää mulle sähköpostin, että syksyn uutuudet, nerokas markkinointi-idea. Syksyn uutuudet, Jani. No mulla ei ollut mitään tekemistä, niin mä katsoin sitten syksyn uutuudet. No sit siellä oli erilaista housua ja tennaria ja sukkaa ja kalsaria ja hupparia ja kaiken näköistä tällaista näin. Ja sit mä katson, että musta huppari, vau, mut puuttuu musta huppari. Mä olin avannut sen. Toinen kysymys oli, löytyykö koko? Klikki. 2XL, se on mun koko. Löyty. No hyvä. Laita ostoskoriin. Laita. No osta. No okei. Okay. Mä ostan. Ja sitten tästä iPhonesta aukeaa se Face ID, että maksaa Apple Payllä. Niin sit mä maksoin sen.
Sitten mä olin ostanut sen, kun en ollut täyttänyt siihen mitään ota yhteyttä lomaketta enkä mitään muutakaan, vaan tuon naamavärkki toimi allekirjoituksena. Ja sitten mä menin siihen kassalle ja se kysyi, että onko sulla plussakortti, no on mulla. Ja sitten mä swippasin ja sitten mä ostin sen ja sitten mä menin siitä pois. Ja 2 päivää myöhemmin ovella soi ovikello, pim pom, UPS toimitti tämän tavaran mulle. Nyt se, mitä Boss on tehnyt, niin se on poistanut siitä ostamisesta kaiken kitkan. Ne on rakentanut sen ostamisen semmoiseksi, että se ostaminen on oikeasti helppoa. Se ei ole koittanut tehdä sillä tavalla, että sä et voi ostaa, vaan sun pitää ottaa yhteyttä myyjään, joka sitten mahdollisesti ehkä joskus sit ottaa jotakin yhteyttä suhun. Mä olin Levillä ruska-aikaan 3 viikkoa sitten. Oli hieno reissu. Koitin varata suomalaisesta mökkiä, niin on siellä, ihmiset menee sinne. Mäkin yritin mennä sinne, mahdoton tehtävä. Sinne ei pääse niin vaan, sun pitää tuntea joku, tietää salasana, olla rekisteröitynyt, ymmärtää, miten se verkkopalvelu toimii ja kaiken näköistä muuta. Sitten ei mulla ollut mitään vaihtoehtoa muuta kuin mennä Airbnbihin ja ottaa sieltä se mökki, kun se onnistui mulle 5 minuutissa. Koska se tämä on se telkkariradio. Eks niin? Ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Eli mun pointti on tämä näin, että kun me tehdään myyntiä, niin se on ihan kiva, että me lisätään siihen myynnin prosessiin hirveän paljon voimaa, jos ei me poisteta kitkaa sen asiakkaan ostamisen prosessista. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi ajatella meidän liiketoimintamalleja uusiksi. Meidän pitäisi laittaa se asiakas siihen keskiöön. Ja sitä varten mä oon tänään valmistautunut puhumaan muutamasta asiasta. Kasvumarkkinoinnista, automatiikasta, siitä, mihin me ollaan menossa niin kuin yhteiskuntana, ihmisinä, Suomena, yrityksinä. Miten meidän pitäisi ymmärtää tämä kuvio, koska me ollaan täällä, ainakin se levinmatkailu, niin se on kansainvälisessä bisneksessä. Josta valtaosa bisneksestä menee Airbnbille ja kohta Amazonille ja kohta Googlelle ja Facebookille. Että se jäisi tänne, että me saataisiin se raha meille Suomeen. Koska tänä päivänä me ollaan menossa niin kuin tuossa hotellibisneksessäkin sellaisesta kuviosta, me ollaan menossa tällaisesta niin kuin centralized mallista, keskusjohdoisesta mallista, eikö niin Sokos hotelli ja joku tämän tyyppinen niin kuin hotelliorganisaatio, näin. Niin me ollaan menossa tämmöiseen decentralized malliin, jossa 1-2 keskusyksikköäkin onkin internet, joka ei omista yhtään hotellihuonetta. Mutta koska se ostokokemus on niin hyvä, niin ei ole mitään syytä käyttää vieressä olevia vaihtoehtoisia palveluita, jotka ovat vaikeita, koska niissä on kitkaa. Eli tavallaan monta kertaa niin kuin myyjinä ja myyjän organisaationa me laitetaan semmoisia kapuloita. Sitten me katsotaan, kun se asiakas sitten niin kuin kompuroi. Ja sitten se Matti tulee toimistolle maanantaina vähän krapulassa. Ja sitten sillä on 3 yhteydenottoa. Ja sitten se soittaa niille. Ja sitten se toinen ei vastaa puhelimeen. No sitten se soittaa uudestaan. Ei se vastaa puhelimeen. Soittaa. Eikä se saa kiinni sitä. Mulla on semmoinen tapa, että tässä iPhoneissa on semmoinen toiminto, että jos se puhelinnumero ei ole täällä osoitekirjassa, niin tämä puhelin ei soi. Se tuuttaa varattua sille toiselle ja mä näen, että vastaanotettu puhelu. Ja sitten mulla on semmoinen tekstiviestitempleitti, minkä mä laitan aina kohteliaasti. Hei, tästä numerosta oli soitettu minulle. Mitähän asiani mahtaa koskea? Tee Jani Aaltonen, mun LinkedIn profiili www.salescommunications.fi. Että ne tietää vielä, kuka mä oon, että jos on vaikka tämmöinen puhelimyyjä, joka soittaa niin kuin moneen paikkaan. Niin 1/20 ehkä vastaa siihen viestiin. Mutta joka toinen yrittää soittaa takaisin. Sitten, niin kuin, että tämä kanava, joka on kiinni, niin ei kun sitä kautta sitten. Se, näin. No joo. Mutta me puhutaan tämmöisestä kasvumarkkinointiasiasta, jonka tarkoitus olisi kasvattaa liiketoimintaa. Taas on uusi termi muuten. Growth marketing. Se on Googlessa kasvumarkkinointi. Niin
Meidän pitäisi pystyä kasvattamaan meidän liiketoimintaa dataohjatusti ja niin, että se meidän markkinointiosasto ja myyntiosasto ei olisi kahdesti eri osastoja, vaan olisi yksi osasto, jota johdetaan sieltä liiketoiminnan johdosta käsin. Niin siitä on kysymys kasvumarkkinoinnissa. Kaikki lähtee huomiosta. Mä sanoisin näin, että huomio on vähän kuin pörssikurssi. Joskus se on halpaa, joskus se on ylihintaista. Ja kun markkinointikanavat ja markkinointitoimenpiteet ja erilaiset niin kuin palvelut, joita meidän asiakkaat käyttää, ne ei ollenkaan ole samanarvoisia. Tämmöinen perusmarkkinoinnin pelikirja yrityksissä menee silleen, että meillä on se myyntiorganisaatio siellä ja sitten me ostetaan markkinointiviestintää jostakin ja sitten me soitetaan meidän asiakkaille. Ja mennään messuille. Nyt ei kukaan enää mene messuille, mutta järjestetään tapahtumia, eiks näin. Ja se on se perusmarkkinoinnin pelikirja. Kukaan ei koskaan kysy, että paljon tämä maksaa meille. Paljon tämä maksaa meille ja millaista tuottoa me saadaan tästä investoinnista. Mutta kun myyntijohtaja vaihtuu, niin sitten se pelikirja vaan niinku jatkuu. Et me tavallaan niinku lisätään edelleenkin sitä voimaa siihen myllyyn ja eikä poisteta sitä kitkaa. Meidän pitäisi ajatella tästä huomiosta sillä tavalla, että pitäisi arvottaa sitä huomiota, mistä kanavasta me saadaan kiinni mahdollisimman tehokkaasti, mahdollisimman pienillä investoinnilla, mahdollisimman paljon asiakkaita ja arvottaa niitä kanavia ja toimenpiteitä oikeastaan sitten sen rahan kautta tai sitten sen jonkunnäköisen tehon kautta. Sanilla oli tuolla iso lista erilaisia sosiaalisen median kanavia. Ne on kaikki eri arvoisia. Joillekin toimii Google, joillekin toimii Facebook, joillekin toimii LinkedIn, joillekin toimii ihan mikä tahansa, mutta se, että ne menestyjät ymmärtää sen, että missä on alihinnoiteltu huomiota. Ja se alihinnoiteltu huomio on just se, missä se sun kilpailija ei ole. Mutta ylipäätään, niin kun me tehdään näitä päätöksiä, niin me ei mennä sinne, missä ei ole ketään muita. Siis kukaan ei mene ravintolaan, missä ei ole ihmisiä. Ja kun mekin paljon myydään mediaa, niin on paljon kysytty sitä, että no onko siellä meidän kilpailijat, ketä siellä on, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten ei mennä, koska siellä ei ole muita. Sehän on täysin järjetöntä, koska jos siellä on ihmisiä, niin siellä meidän pitäisi olla siellä. Ja ottaa vähän sitä riskiä ja mennä hakemaan sitä huomiota, koska me muistetaan jostain menneisyydestä tämmöinen kalva kuin attention, interest, desire, action. Se homma lähti siitä, että se attention on edelleen se kaikki. Jos ette katso mua, niin mulla ei ole mitään arvoa myyjänä tai markkinoijana. Jos ei asiakas kato teidän palvelua, jos asiakas menee Airbnb:hin, you're gone. Ja se kaikki tapahtuu lauantai-aamuna 7.35 täällä. Ihan niin kuin se bossihuppari ostettiin. No joo. Mutta mulla on tämmöinen malli tässä, jos ajatellaan, että verkkoa ja kaikkea tätä kasvumarkkinointia ja hommaa haluttaisiin niin kuin jollakin tasolla mitata, niin kunhan tuossa, niin asiakas on siinä keskiössä. Eli se asiakkaan ostamisen prosessi on tärkeämpää kuin kenenkään yrityksen myyntiprosessi. Eli jos me ajatellaan, että jos me pannaan ne kaikki resurssit sinne asiakkaan ostoprosessin kehittämiseen ja unohdetaan se meidän myyntiprosessi, niin luultavasti me voitetaan paljon enemmän. Ja sitten yhdistetään sitten myynti, markkinointi, asiakaspalvelu yhdeksi kehäksi. Ja siellä on data ja siellä on ne HubSpotit ja siellä on ne Salesforcet ja siellä on se tekki. Tätä hommaa tänä päivänä ei voi tehdä ilman teknologiaa, koska tämä on täysin dataohjattua, numeroihin perustuvaa. Mistä sä tiedät, mikä huomio on minkäkin hinnasta, jos et sä mittaa sitä? Ja siinä on 4 mittaria, mitä kannattaa mitata. Paljonko meidän verkkosivulle tulee liikennettä, meidän verkkopalveluun, paljonko se generoi meille uutta kauppaa, liidejä, kauppaa, ja mikä on meidän asiakastyytyväisyys. Yleensä sen takia, miksi tämä on kasvumarkkinointi, on se, että perinteinen markkinointi ja myynti jää niin kuin tähän. Ei ne ole kiinnostuneita siitä, että mitä meidän asiakas on tyytyväinen. Mutta jos katsoo näitä Airbnbitä ja Amazonia ja näitä niin kuin supertähtiä, ne on hirveän kiinnostuneita siitä, että mikä on meidän asiakastyytyväisyys. Ja syntyy semmoinen tilanne, jossa yritys ensin tulee löydetyksi ja tulee suositelluksi. 2 asiaa. Muuta ei tarvitse muistaa. Löydetäänkö meidät, kun meitä tarvitaan, ja tullaanko me suositelluksi. Niin se on ihan hyvä. Ja sitten jos siihen vielä liittyy tämmöinen asiakkaan matkalta kaikki kitka pois, helppo ostamisprosessi, niin meillä on aika hyvä tilanne silloin markkinoilla. Koska sille on väliä, vaikka mä lapioisin kuinka paljon rahaa siihen myllyyn, jos asiakas ei voi ostaa, niin siitä ei tule yhtään mitään. No kasvumarkkinointi on ideaalisesti sitä, että
Meidän pitäisi saada mahdollisimman paljon asiakkaita mahdollisimman pienillä investoinneilla. Tästä tykkää kaikki, eikö niin? Kulut alas ja myynti ylös. Mutta se ei välttämättä nyt ihan aina sillä tavalla toimikaan. Meidän pitäisi tietää aina sitten se, että paljonko me maksetaan ja mikä on se arvo. Ja talousjohtaja, myynti- ja markkinointijohdon paras kaveri. Se numero Niilo, se Excel-kaveri. That's what, now we're talking. Koska meidän pitää pystyä arvottaa, paljonko me maksetaan kaupasta, paljonko asiakkuuden arvoon, mikä on meidän keskikauppa, kuinka kauan kestää saada yksi asiakas ja mikä on se investointi. Ja sitten ei puhuta teknologiainvestoinneista tai mainosinvestoinneista, vaan me puhutaan siitä tuloslaskelman rivistä, jossa on myynnin ja markkinoinnin kokonaiskustannukset. Siellä on palkat, siellä on tekki, siellä on mainokset, siellä on ulko-ostetut palvelut, siellä on kaikki. Silloin me päästään tilanteeseen, jos me pystytään niin kuin arvottamaan asioita. Orgaaninen kasvu, se on sitä parasta kasvua, joka tulee siitä, että meidän asiakkaat ostaa, meidän asiakkaat suosittelee. Kuinka moni on myynnissä? Allekirjoitatteko tämän? Kyllä vai ei? Jos saatte sähköpostiviestin tai Messenger-viestin tai jonkun tahansa viestin, ja sitten siellä on, että moi, mun nimi on Mikko-Liisa. Ja mä kuulin tuolta, joka on teidän ystävä, että te teette tämmöistä palvelua tai tuotetta, voidaanko tavata, niin siltä tulee suuremmalla todennäköisyydellä kauppa kuin siltä, jota te yritätte niin kuin messuilla flyerilla jossakin häiriköidä. Näin. Eiks niin? Se suosittelu ja se orgaaninen kasvu, se suosittelu on tosi tärkeä, että me muistetaan, tiedetään, että ketkä on meidän asiakkaat. Tässä on mainontaan liittyvä yksi numero. Mulla on jonkun verran dataa, tai ihan jonkunkaan verran, vaan aika paljon. Mutta tässä on tämmöinen tyypillinen niin kuin kasvumarkkinointikampanja sosiaalisessa mediassa. Meillä on jotain mainosnäyttöä, meillä on jotain klikkejä, ihmiset klikkailevat jotain mainoksia, ja tässä on meidän kontaktit, että tässä on ne ihmiset, jotka on sen kampanjan kautta tulleet. Niillä on kaikilla identiteetti, sähköpostiosoite, linkkariprofiili, Facebook-profiili. Niillä on perhe ja harrastukset ja identiteetti ja henkilöbrändiä ja kaiken näköistä muita. Mutta siellä on Mikko, Liisa, Pia, Jukka ja Pekka. Ja pari muuta kaveria. Niitä oli 382 kappaletta. Maksettiin 15,69 € per kappale. Se on se tuotto, se mainonnan tuotto. Sitten kun siellä katsotaan muita paljon on investoitu, niin sitten tiedetään. Ja tehtiin 16 kauppaa ja yhden kaupan investointi oli 372,75 €. Laitettiin rahaa koneeseen ja saatiin kauppa takaisin. Sen tuotto oli 5366%, koska me laitettiin tähän myllyyn 2591,48 € PAM. No nyt me voidaan ruveta arvottaa sitten, että onko toi paljon vai vähän, I don't know, ja toi, onko toi paljon vai vähän. No toi on paljon vai vähän suhteessa se asiakkaan elinkaaren arvoon, eli jos se asiakas on 3 vuotta meidän asiakkaana tai ostaa meiltä 10 kertaa tai 1 kerran ja näin, ja se kate on tietynlainen, niin sitten me voidaan laskea tuommoinen luku. Ja sitten sen jälkeen me voidaan ruveta niin kuin harjoittaa kasvumarkkinointia, tarkoittaa sitä, että painetaanko me numeroa alas, me haetaan jotain toisia medioita, toisia tapoja tehdä töitä, jotka on meille halvempia. Ja se suosittelukanava on sitten kuitenkin se ehkä halvin kanava. Siinä on yksi ongelma. Sen tuotteen ja palvelun pitää olla sellainen, että sitä viittiin suositella. Muuten sitä ei nimittäin suositella. Tietenkään, koska maine menee. Mutta te tiedätte, kun Apple julkaisee uuden puhelimen, niin sitten mikä määrä ihmisiä kertoo siitä hienosta luurista, kun menee kauppaan ja ostaa sen. Tai Nike tai Tesla tai tämmöiset markkinoinnin supertähdet ja gurut ja Airbnbit ja tällaiset. Tai nilliporo levillä, mä sanon kaikille kaverille, menkää syömään, se on hyvä ruoka, siellä on kunnon poro. Joo. Mutta tämmöisiä. No se kuitenkin on niin, että jos panee euron siihen myllyyn, niin saa 53 € takaisin 66 €. Tesla-osakke ei ehkä ihan tonne päässyt. Eikä päässyt moni muukaan, that's a business. Eli jos me pystytään arvottaa sen markkinointi-investointi ja myynti-investoinnin tuoton kautta sitä, niin silloinhan me ollaan sijoittajia. Eli me sijoitetaan siihen meidän myllyyn rahaa, aikaa, osaamista, energiaa, voimaa, poistetaan kitkaa, niin me päästään tilanteeseen, jossa investointi tuottaa.
No miksi meidän pitäisi lähteä tekemään kasvumarkkinointia? Meillä on kyseessä ketterä tapa, joka perustuu dataan. Siis ei perinteinen kampanjointi. Suomalaiset yritykset tekee hirveän paljon markkinointia niin kuin olisi 1985 ja meillä on niin kuin se lehti, se paikallislehti tai radio tai televisio, no 85. Siitä taisi tulla silloin se paikallisradio, mutta siis, eikä telkkarissa nyt hirveästi mainostettu, mutta siis lehtimainontaa. Ja lehtimainontahan toimii sillä tavalla, että meillä on se yksi ilmoitus ja sitten me laitetaan se sinne lehteen ja sitten me odotetaan paljon tulee. No nyt tämä hommahan ei ollenkaan toimi enää sillä tavalla. Että se yksi ilmoitus ei ole enää se juttu, vaan meidän pitäisi ketterästi julkaista 25 ilmoitusta. Ja sitten katsoa se datan perusteella, että mikä siellä lähtee resonoimaan, kuinka paljon me saadaan sieltä niin kuin kauppaa. Jos meillä on verkkokauppa, niin suoraa verkkokauppa asiakkaita, paljonko ne ostaa ja automatisoida niitä prosesseja, että meillä on siellä niin kuin tavallaan hoivanpito, huolenpito niin kuin niistä liideistä. Näin. Ja tämä perustuu siihen, että meillä on niin kuin niin sanotut suunnittelusprintit, tuotantosprintit. Asiat on jäsennelty, että me suunnitellaan tietyt asiat, joita tehdään yrityksessä. Seuraavan 3 viikon aikana keskitymme tähän. Seuraavan 2 viikon aikana keskitymme tähän. Ja meillä on jonkunnäköinen analyysi siitä, että mitä me halutaan, niin kuin mitä markkinoilla tapahtuu, paljonko me maksetaan, paljonko jostain tietystä kanavasta tulee, kuinka paljon meillä on vierailuja, käydään Google Analyticsissa. Sitten me tehdään jonkunnäköinen synteesi siitä, että okei, että meillä on tätä dataa ja se ehkä saattaisi näyttää tälle, mutta ei me tiedetä, mitä se sitten niin loppupeleissä on. Sitten mennään, niin kuin priorisoidaan, mitä me lähdetään tekemään ja sitten lähdetään testaamaan ja haetaan dataa. Ja nyt tässä ei tarvitse olla niin kuin hirveän paljon rahaa, kun se data on järkevämpää niin kuin hakea kuin rahan laittaminen koneeseen. Voidaan ajatella sillä tavalla, että Facebookissakin 300-200 euron investoinnilla voidaan hakea, julkaistaan vain 25 mainosta tai 10 mainosta tai 15 erilaista mainosta tietylle kohderyhmälle ja haetaan sieltä sitten klikkisuhteita, niin kuin, että okei, että me näytetään mainosta tämän verran, kuinka paljon niitä klikataan, kuinka paljon klikeistä tulee sitten meille tilauksia tai liidejä tai mitä tahansa. Ja se Facebookin mainosjärjestelmä tekee sen, että se ajaa niille 25 eri mainokselle tasaisen määrän näyttöjä ja sen jälkeen sä voit ruveta katsoa sieltä niin kuin sitä vaihtosuhdetta, eli sitä, että miten joku muuttuu joksikin, klikki muuttuu konversioksi, mainosnäyttö muuttuu klikiksi ja tämän tyyppistä. Ja sitten alkaa napsi pois sieltä. Tämä ei toimi. Pois. Ja sitten sulla jää se 2-3, jotka on ne kaikki parhaat ja sitten sä lapioit sinne rahaa. Ja sitten se niin kuin investoinnin tuotto, ja sitten me ollaan siinä ytimessä, että saadaan mahdollisimman paljon asiakkaita mahdollisimman pienillä investoinnilla, kun meillä on optimoitu se mainonnan tuotto. Ja meillä on ideoita hirveän paljon. Tämä tulee softakehityksen maailmassa, tämmöinen sprinttitoiminta, jossa sulla on backlogi, missä on asioita, ideoita, mitä me voitaisiin tehdä, ne on tiettyjä täskejä, ja sitten ne viedään tämmöiselle kanban-taululle, jos sulla on tydyy-asiat, näitä me tehdään, nämä on työstössä, nämä on tehty, ja kun tämä asia on tyhjä, niin siirrytään seuraavaksi backlogille katsomaan, että mitä ideoita meillä on, ja mitä meidän pitäisi seuraavan kerran tehdä, ja sitten viedään ne tuotantoon. Ja sitten tämä homma rotatoi niin kuin koko ajan. Eli tämä on tämä systematiikka sit siellä niin kuin arkipäivän tekemisessä, eli tehdään niin kuin sprinttejä. Meillä on joku 140 asiakasta tällä hetkellä, niin kuin HubSpot-asiakasta, ja siellä sitten kaikkien osalta on viikkopalverit, sprinttipalverit, katsotaan mitä tehdään, suunnitellaan mitä tehdään. Ja kun joku ehdottaa jotain ideaa, niin sanotaan, joo, tämä on hyvä juttu, pannaan tuonne backlogille, jotta me rauhoitetaan se tietty tekeminen, ja sitä suositellaan. Yksi keskeinen syy, minkä takia nämä hommat yleensä ei onnistu, on se, että me ei ole mietitty, että mitä me halutaan saada aikaiseksi. Se tavoite puuttuu, se end goal. No joku sanoi, että no tietenkin me halutaan paljon asiakkaita ja me halutaan paljon myyntiä. No se on tietysti ihan niin kuin noble juttu, hyvin arvokas asia ja tällaista kuviota, mutta sitä ennenkin tapahtuu hyvin paljon asioita niin kuin myynnissä. Ja suositaan tämmöistä niin kuin kolmiota, että kaikki lähtee sieltä bisneksen tavoitteista. Ja sitten siihen tulee mittarit. Kuinka, jos me otetaan nyt vaikka se Levin mökkihomma, mitä mä tein siinä. Ne bisnestavoitteethan on, eikö niin, saada mahdollisimman paljon mökkejä vuokrattua. Hyvä. No jos ne tapahtuu verkon kautta, niin ensimmäinen asia, että siellä verkossa pitää olla paljon liikennettä. Eli se mittari on verkkosivuliikenne. No sitten se joko nousee tai laskee.
No sitten se, että kuinka paljon me saadaan sieltä sitten niin kuin mökkivarauksia tai jotain blogitilaajia tai jotain muuta, ne joko nousee tai laskee. Ja sitten me voidaan ruveta katsoa, että ollaanko me tyytyväisiä, voidaanko me parantaa, mitä me voidaan parantaa, mistä se liikenne tulee. Ja sitten viimeiseksi me mennään sinne taktiikkakuvioon, että mitä me itse asiassa sitten loppupeleissä tehdään. Ja siihen liittyy hyvin paljon analytiikkaa, ymmärtämistä, heatmap-analyysejä esimerkiksi. Katsotaan vähän jokainen, kun me teemme esimerkiksi jonkin verkkopalvelun, sehän voidaan nauhoittaa se teidän käynti siellä. Eli siellä ruudun toisella puolella on ihminen, joka katsoo, kun teidän hiiri menee tällä tavalla ja sitten se klikkaa tuota ja missä kohti se tulee pois ja tällä tavalla. Ja niitä nauhoitetaan sitten niinku tosi paljon ja sitten aletaan ymmärtää sitä asiakkaan käyttäytymistä ja poistetaan niitä kitkakohtia yksi kerrallaan. Jos menette ravintolan verkkosivulle, niin mitä haluatte tietää yleensä? Tee pöytävaraus. Menu. Mitä muuta? Aukiolaajat. Pöytävaraus yleensä löytyy. Menu voi olla vähän hankala. Mutta aukiolaika ei löydy mistä. No kun ei itse tiedä sitä. Niin. Joo. No miten sä menet ravintolaan, kun siellä on se auki? Vähän vaikeaa. No joo. Mut silloin, kun puhutaan niistä tavoitteista, niin tässä on tämmöinen smart framework, joka on siis tarkat, mitattavat tavoitteet, jotka on saavutettavissa, erittäin merkityksellisiä ja aikaansidottuja. Et jos katsotaan sitä kehää, verkkosivut, liidit ja kaupat ja asiakastyytyväisyys, niin me voidaan ottaa ihan mikä tahansa kohta siitä. Esimerkiksi se, että kasvatetaan verkkosivu tai verkkopalvelun käyttöä X% tammikuun puoleen väliin mennessä. Ja sitten muodostetaan siitä hypoteesi, mitä me voidaan tehdä, viedään ne backlogille ja tuotantoon, tydylistalle ja sitten tehdään ne asiat. Ja sitten koko ajan seurataan ja tällä tavalla. Ja sitten tammikuun puoleen väliin mennessä me tiedetään, että ollaanko me onnistuttu. Ja sitten me voi olla välitavoitteet siinä, koska kaikki, tämä on kuitenkin aivan niin kuin numero-ohjattua. Luovuuttahan se ei poista. Kun moni sanoo se, että jos otat Excelin, niin sitten voidaan ajatella. Kun ei se niin mene, kun se Excel kertoo se ajattelu onnistumisen. Eli pitäisi ajatella enemmän, tuoda sinne backlogille ideoita, enemmän ideoida iedulle, mutta olla kuitenkin analyyttisiä, luovia ja myyntitaitoisia. Investointi tuottaa paremmin, se on selvä, kun tiedetään, että mikä on meidän lähtötaso ja arvo, mitä me halutaan saada aikaiseksi, ja sitten se fokus on myynnissä. Markkinoinnin keskeisin ongelma on yleensä se, että se ei fokusoi myyntiin, vaan se fokusoi johonkin niin sanottu vanity-metriksi, ihan kivaan, vähän turhaan mittariin, huomioarvo. Tunnettuus, kaikennäköistä tällaista näin. Ja sitten se johto miettii siellä, että miten me niinku saadaan tästä rahaa tästä meidän markkinointikoneesta, kun ne puhuu niinku kaikennäköistä sellaista, mitä me ei ymmärretä. Mutta kasvumarkki ei ole temppukokoelma, että meillä olisi joku, että otetaan nyt joku, tehdä Google-mainontaa tai tehdä Facebookia tai tehdään jo, otetaan joku yksittäinen niinku temppu ja koitetaan saada, se sisältää paljon temppuja, mutta se ei ole se taktinen siellä vaan se on sieltä pyramidin alapäästä lähtöistä tekemistä. Lyhytnäköistä kikkailua, siis kun on dashboardit yrityksellä ja mittarit olemassa, niin silloin ne joko nousee tai laskee ja sitten niitä kehitetään ja se on jatkuva virta toimenpiteitä, vähän niin kuin sosiaalisen median fiiri. No nyt kun me aletaan semmoinen smartti tavoite ja tehdään numeroista matematiikkaa, ja lähdetään kasvattaa jotain 52%. Annetaan 52% kasvu myyntiin, liideihin, avattuihin tarjouksiin, kauppaan, mitä tahansa. Ja ainoa asia, mitä meidän pitää ensimmäisenä kuukautena tehdä, on kasvaa 2%. That's it. Seuraavana kuukautena meidän pitää kasvaa 3%. Seuraavana kuukautena, seuraavana sprinttinä meidän pitää kasvaa 10%. Sitten kun me opitaan, voidaan kasvaa 20%. Ja sitten me kasvataan 10%. Niin on tapahtunut 5 kuukaudessa 52% kasvu, ja tämä käy jokaiselle yhtiölle, joka kiinnittää näihin numeroihin huomiota. Ongelma on vaan se, että se keskeisen epäonnistumisen syy on se, että niitä selkeitä tavoitteita ei ole. Niitä ei ole purettu numeroiksi, eikä niitä ole purettu matkaksi, eikä niitä ole purettu sprinteiksi, eikä niitä ole purettu pikkusiksi tekemisiksi, vaan siitä pyramidin kärjestä on tullut se hurmos. Siitä taktisesta toimenpiteestä
joka on nyt muotia. Tai kiva idea tai jotain tämän tyyppistä. Aika moni organisaatio uusia verkkosivut, kun vaihtuu markkinointijohtaja tai johto. Koska se on tylsää ja me halutaan jättää oma jälki. Mutta itse asiassa tapahtuu sellainen tilanne, että mitään ei oikeasti uudisteta, paitsi väri vaihtuu ja logo ja fontti. Vähän eri kuvat. Niin sitten niillä sisäisellä organisaatiolla on kivempi katsoa niitä omia verkkosivuja, kun ei ole enää tylsät. Ja sitten mennään ja tehdään joku design awards siitä. Mutta sitten kun me katsotaan sitä niin kuin liiketoiminnan niin kuin korrelaatiot siihen, niin sitä ei ole. Vanhat verkkosivut oli ihan samanlaisia kuin ne uudetkin verkkosivut. Ne on vain erinäköiset. Se on keisari uudet vaatteet. Tiedättekö sen sadun, kun se kaveri oli alasti siellä ja kukaan ei uskaltanut sanoa sitä, että sä oot nakunasi. Eli nämä numerot näyttää. No niin tuloksia, mitä sitten voidaan saavuttaa. Tässä on yksi esimerkki. Siellä on 5800 euron niin kuin markkinoinnin ROI. 5,7% liideistä tulee. Joka viides klikannut tulee sisään. Organisaatio jättää yhteystiedot, haluaa sinne tietokantaan. Jättää, klikkaa sen GDPR:n. Mun tietoja saa käyttää. Mä oon keksittänyt mun koneen. Anna mulle personoituu sisältö. I want to be with you. No tässä on sitten tämmöinen mittaristo, että on laitettu jonkun verran rahaa, mutta ei ole saatu mitään aikaiseksi, johtuu siitä, että myynti ja markkinointi ei ole nyt yhdessä. Eli markkinointi tekee toimenpiteitä, mutta sitten myynti onkin sitten jossain muualla, jossain toisessa tietojärjestelmässä. Eli meillä ei ole siis yhteistä databasea. Perinteiset organisaatiothan toimii, tai aika moni organisaatio toimii sillä tavalla, että siellä on se MailChimp, ja sitten me kutsutaan, että verkkosivu WordPress, ja sitten ne tulee, meillä on se Salesforce, tai Dynamics, tai Pipedrive, tai joku tämän tyyppinen CRM, tai Excel CRM, ja sitten kun me yritetään katsoa sitä kokonaiskuvaa, niin me törmätään siihen, we don't know. Me ei tiedetä, kuinka paljon tämä homma tuottaa, koska se informaatiokulku ei toimi, ja sitten se koko homma lässähtää. Koska se datan pitää tänä päivänä pystyä kulkemaan niin kuin myynnin, markkinoinnin, asiakaspalvelujen johdon ja HR ja kaikkien funktioiden niin, että me katsotaan yhtä tietokantaa. No sitten kun ruvetaan arvottaa erilaisia kanavia. Tuolla on tuo social media, mistä Sani puhuu. Niin nähdään tiettyjä asioita, että tuon verran on trafiikkia tuotu verkkosivustolle, toi on sessiot, eli ajatellaan kivijalkakauppaa, se on se, kun ihminen tulee kauppaan, niin tässä on tuttu 76 000 kertaa kauppaa tässä esimerkissä. Ja eniten kauppaan on tullut Googlen kautta, siis yli puolet on tullut Google orgaanisen, siis ne on tulla löydetyksi, minulla on ongelma, minä kysyn ongelmaa, kuinka mä teen jotakin, ja sieltä tulee sitten joku video tai joku artikkeli tai jotain muuta, ja siihen ongelma on ratkaissut. Se on tässä esimerkissä hyvä. No sitten sanoo myyntijohtaja, että joo, minua ei kiinnosta tuo trafiikki, niin kuin Penni Jeni, että mä haluan tietää paljon, sieltä tulee kontakteja, liidejä, ne on hyvä, niille me voidaan myydä, ne me voidaan antaa myynnille, se on meille arvokasta. Niin sitten katsotaan, että 1360 kappaletta, 2%, noin 1,8% trafiikista tulee liideiksi. No niin, tämä on nyt Jani hyvä. Tätä me voidaan syödä. Tämä on bisnesmahdollisuus. Tämä on se juttu. Tota me halutaan. Sitten ruvetaan katsoa, että hei, paid social. 13% on se vaihtosuhde. Nyt kun me tehdään kasvumarkkinointi, siis enemmän tuloksia pienemmille investoinneille, me halutaan mennä paid socialiin, eikö niin? Sinne menee Donald Trump, sinne menee Vladimir Putin, sinne menee kaikki, jotka vaikuttaa. Se on muuten hirveän turhauttava, kun juttelee markkinointijohtaja ja sanoo, että ei Facebook toimi meillä, mutta mä pelottaa, mitä se tekee toi Putin tuolle Donald Trumpille. Se toimii meidän bisneksissä. Mutta arkipäivä. No joo. Niin katsotaan, että hei hyvä. No sitten tulee se myyntijohtaja, että Jani kuule, ihan oikeasti, tämä on tosi hyvä, meidän pitää näkyä siellä sosiaalisessa mediassa, on tosi tärkeää, mistä me saadaan kauppaa, mistä asiakkaat tulee. Niin sitten me huomataankin, että hei, asiakkaat tulee sähköpostimarkkinoinnilta. Niillä myytiin huppari. Lähetettiin sähköposti, perinteinen sähköposti. Eikö näin? No sitten ne tulee sieltä suora liikenne, referrals. Siis joku on verkossa kertonut ja kehunut. Nämä menestyvät organisaatiot, ne myy asiakkaidensa kautta. Perusorganisaatiot myy asiakkaille, mutta menestyvät myy asiakkaidensa kautta. Siellä on ne suosittelijat, siellä on ne kuviot. Mutta se toimii. No niin, nyt me tullaan siihen dilemmaan. Myynti ja markkinointi, muna vai kana ja kumpaa me tarvitaan. Me tarvitaan molempia. Meidän pitää vaan tietää sitten se, että
mitä kanavaa, mitä vipua, mistä vivusta me vedetään, jotta homma toimii. No sen takia on hyvä ymmärtää sitten se, että mikä on se ensimmäinen interaktio, mitä se asiakas tekee. Siellä voi olla, tuossa on offline source, siis on tuotu Excelillä esimerkiksi sinne tietokantaa jotain tavaraa tai myynti on naputellut B2B esimerkissä. Ja tässä on sosiaalinen media. Miksi tuo Sanin puheenvuoro on tosi tärkeä, on se, että sosiaalinen media tuottaa aika paljon liidejä sinne meidän tietokantaan. Ja se orgaaninen sosiaalinen media on vielä tosi tärkeämpää, koska siinä on se ihmiselementti. Myynti, sähköpostimarkkinointi, orgaaninen haku. No sitten me halutaan tietää, että mikä on se viimeinen interaktio, mistä kauppa tulee. Niin tässä kohti, toi on muuten euroja, tuossa on 750 000 euroa rahaa, siis kauppaa. Nämä on euroja nämä numerot. Niin ja sitten tuossa on se, että mikä on se viimeinen, mitä on tapahtunut. Tämä on B2B-puolen esimerkki, että B2C ei myynti välttämättä koskaan tapaakaan sitä, koska se on sitten, tulee suoraan verkosta tai jotain muuta. Tai sitten me halutaan painottaa vähän vertailla erilaisia asioita. Kuka tekee mitenkin, mutta täällä on niinku rahaa, täällä on niinku tietoa sit siitä, että mitkä markkinoinnin toimenpiteet, kanavat tuottaa. Tietyllä tavalla. No tässä on meidän oma, siis tämä on niin kuin totta ja faktaa. Tämä on ihan todellinen CRM. Tämä on meidän CRM jostain viime vuoden vaihteesta. Tässä on erilaiset kampanjat. Siellä on meidän HubSpot Akatemia, joka on ilmainen palvelu, semmoinen freemium-palvelu. Sitten siellä on webinaari. Joku kysyy, kannattaako webinaaria järjestää. En mä tiedä. Meille se tuotti 253 000 euroa liikevaihtoa, yksi webinaari. Siellä oli 61, ei yhtään uutta kontaktia, 819 kontaktia, 47 kauppaa. Ei yhtään uutta saatu, 61 kävi vaan siellä käymässä. Aika vähän pienet luvut, mutta kun ei se määrä ole paljon niin kuin merkityksellistä, vaan se laatu. Aika, massamedia-aika muuten on ohi. Eli tavallaan se aika, kun me ostettiin sieltä paikallislehdestä se mainos, ja kaikille haluttiin kertoa tästä. Mutta se ei paljon auta, jos meillä on kasvisravintola ja siellä on niin kuin 80% lihansyöjiä. Meidän pitäisi niille kasvissyöjille se homma saada menemään. Se ei niin kuin ne lihansyöjät me voidaan jättää niin kuin ulos. Mutta silloin tämä on tämä niinku data ohjattu. Ja nyt on helppo mennä sitten johdolle ja myynnille niinku perustelemaan tätä asiaa, ja asettaa niitä targetteja. Tämä koko rilirumpsa, tässä on 2, 4, 6, 8, 10 juttuja, se on 2,9 miljoonaa. Palveluliiketoimintaa B2B-organisaatioille, asiakkaan vuosittainen laskutus 70 tonnia roundabout. Et se ei ole nyt vaan, että myydään näitä Bossi-huppareita tai näitä Nikein lenkkareita tai jotakin muuta tämän tyyppistä asiaa. Että näillä on niinku hyvä muistaa se, että tämä on B2B. Mutta se salaisuus on siinä, että yhdistetään oma tietokanta Facebookin, LinkedInin, esimerkiksi ekosysteemiin ja Googlen ekosysteemiin. Ja käytetään sitä tekoälymoottoria, joka siellä on hyväksi. Me tarvitaan se tietokanta. On se sitten Vainusta otettu tai on me se kerätty tai on se meidän nykyisestä CRM:stä. Jokaisella organisaatiolla on asiakaslista. Eikö niin? Nämä on meidän asiakkaat. Me voidaan antaa meidän asiakkaat Facebookille ja sanoa, että näitä ihmisiä Saksasta kiitos. Näitä ihmisiä Japanista kiitos. Näitä ihmisiä USAsta kiitos. Niin se tavallaan se oma tietokanta toimii lähteenä näille mainonnan kohdentamiselle tai markkinoinnin kohdentamiselle. Ja sitten siellä on myynti ja tekoäly. Kaksi käyttötapausta. Toinen on leadin kvalifiointi ja uusien kohderyhmien tavoittaminen. Siis meillä tulee liidejä, me halutaan kvalifioida, mitkä on meidän kannalta hyviä liidejä. Ja me halutaan laittaa tekoäly tekemään se juttu. Ja toinen asia on sitten se, että kun me halutaan tavoittaa uusia kohderyhmiä, niin yksi semmoinen asia, että kun tekoäly pyörii tuolla teidän CRM:ssä, teidän markkinointijärjestelmässä, teidän tietokannassa, niin se arvottaa. Tässä on tyypillinen myyntiprosessi tai markkinointi- ja myyntiprosessi, jossa sulla on niin kuin tämmöinen tietokanta, missä on ihmisiä, jotka on vaan siellä mukana. Me ei oikein tiedetä, ne on subscriber-tatuksella. Meillä on jotain liidejä. Sitten meillä on marketing qualified liidejä, eli niitä hyviä asiakkaita, joita me halutaan asiakkaiksi. Sitten meillä on myyntiliidejä ja sitten meillä on tavallaan tarjous avoinna olevia. B2B, hyvin B2B-puolen niin kuin esimerkki. Tämä luku on prosentuaalinen todennäköisyys siitä,
kuinka kovalla todennäköisyydellä keskimäärin tuossa kategoriassa olevat kontaktit ovat tulossa asiakkaaksi seuraavan 90 päivän aikana. Eli tekoäly myllertää sitä tietokantaa niin, että se luo mallin jokaiselle organisaatiolle omansa siitä, että mitä nämä meidän asiakkaat tekivät ennen kuin heistä tuli asiakas. Eli se ottaa sen asiakkaan verkkokäyttäytymisen huomioon ja analysoi sen. Ja sitten se kertoo sille myyntiorganisaatiolle, että toi porukka on 20% todennäköisyydellä tulossa asiakkaaksi. Tee heidän kanssa töitä. Kun sitten taas nämä on 2%, 3% todennäköisyyksillä. Ehkä niiden kanssa ei kannata hirveän paljon tehdä töitä, ainakaan manuaalista työtä, koska sieltä tulee ei, ei kiinnosta, ei huvita, ei. Tällä tavalla. Eli tekoäly tekee sen. No sitten se kvalifioi liidit vielä just tämän prosentuaalisen jutun mukaan. Tuossa on yhdestä CRM:stä otettu kuva, otettu nimet pois ja tämä on niin kuin GDPR-proof. Mutta sanotaan, että siellä on vaikka tänään aktiiviset ihmiset. Tuossa on lista, today, erilaisia aikoja nähdään, että siellä on lista. Ja sitten katsotaan, että mikä on se todennäköisyys tulla asiakkaaksi. Toi kaveri tuossa noin on 38% todennäköisyydellä ja tämä on 1% todennäköisyydellä. Niin arvatkaa, kenen kanssa on kivempi tehdä myynnin duunia. Tolle kaverille, kun laittaa jonkunnäköisen indikaation jostain, niin sanoo, että kiva, kun sä soitit, mun on pitänyt soittaa sulle. Toi kaveri, kun sä soitat, että kuka sä oot, mistä sä oot, ei kiinnostunut, moi. Koska se käyttäytyminen rekisteröityy tietokantaa ja se data auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Meidän pitää vaan tietää, mitä päätöksiä meidän pitäisi tehdä. Ja näitä on sitten erilaisia vaihtoehtoja. Jokainen, kuka käy siellä Levimatkailun sivuilla ja siellä Airbnbissä ja siellä teidän verkkosivuilla, niin se on potentiaalinen kohderyhmä uudelleen markkinoitavaksi. Eli keksitetään kone, jaetaan markkinointia sitten Facebookin kautta tai jotakin muuta. Teillä on joku tietty kohderyhmä, ketä te haluatte tavoittaa, yrityksiä. Ja sitten on tämä lookalike-kuvio, joka toimii tuolla linkkarissa ja Facebookissa erittäin hyvin. Eli kun teillä on se nykyinen asiakaskanta, haluatte mennä kansainväliseksi, haluatte markkinoida kansainvälisesti juttuja, niin ei muuta kuin kerrotte vaan Facebookille, että mulla on tässä nyt 300 näitä, tuo mulle Saksasta samanlaisia. Niin sitten noi hoitaa sen homman erittäin hyvin. Eli sitä ei tarvitse niin kuin manuaalisesti rakennella. Sitten mä haluaisin tähän ottaa muutaman tämmöisen niin kuin teoreettisen kuvion, vähän sitä ajatusnystyröitä. Tiedätte Michael Porterin teorian siitä, että sä oot joku halpa hinta tai sä oot erilainen tai jotain muuta vastaavaa, jos sulla on niin kuin arvoketjut ja muuta tällaista. Se oli 80-luvulla erittäin hyvä juttu ja se itsekin lukin sen Competitive Advantage-kirjan, mutta nyt siinä on vähän lommoa tänä päivänä. Tämä tulee kohta tänne. Ja tämä on hyvin dataohjattu organisaatio ja se, että siellä on logistiikkaprosessit, varastointia, kuljetuksia, jotka on täysin ylivertaisia muihin nähden. Ja sitten siellä on osaaminen ja kyky hallita teknologista infraa. Tämä on hyvä ottaa esimerkki. Olisipa meillä Suomessa tällainen. Olisipa meillä Suomessa dataohjattu organisaatio, joka rakentaisi niin kuin bisnestä, se olisi hyvä. Tämä asia ei ole mun keksimä, vaan tämä on tämmöisestä kirjasta kuin Drive Digital Strategy. Ja siinä niin kuin perusajatuksena on se, että jos me tarjotaan systeemi, jossa on, joka on platformi, jossa on paljon erilaisia asioita integroituna toiseensa ja asiakkaalla ei ole mitään syytä vaihtaa sitä pois, niin silloin meidän kilpailuetu kasvaa. Nyt se Airbnb-esimerkki on sinällään niin kuin tosi hyvä, koska se luo koko ajan systeemiä ja se on platformi, johon ihmiset konektaa. Siellä on se myyjäpuoli ja sitten siellä on se asiakaspuoli. Ja koska mä olen ollut siellä asiakkaana niin pitkään, niin se on profiloinut mut jo. Ja mun on vaan helpompi ostaa sieltä, niin vaihtokustannukset nyt siihen Levin mökkihommaan on niin suuret, että mulle ei kannata kuluttaa sitä aikaa ymmärtääkseen jonkun verkkopalvelun mahdottomuutta. Koska mun tiedot on jo siellä ja mä allekirjoitan naamalla, niin ei ole mitään syytä vaihtaa sitä pois. Eli ne tavallaan niin kuin toi
increase consumer switching costit, ne on aika hyvät. Eli kun sä pystyt tuomaan palvelualustan, S-ryhmällä on Suomessa tosi hyvä palvelualusta, jossa se on integroinut erilaisia palveluita yhteen, jolloin vaihtokustannukset sitten sinne K-ryhmään saattaa muodostua bonusjärjestelmän kautta ja kaiken näköisten pankkien ja muiden kautta mahdottomaksi, ettei kannata. Se on varmaan Suomen paras. Se S-ryhmän niin kuin systeemi, jossa on tekkiä mukana ja hyvin paljon niin kuin dataa. Sitra julkaisi ennen koronaa tammikuussa Megatrendit 2020, ja siinä on muutama tämmöinen iso pointti siihen, että teknologia oikeasti muuttaa toimintatapoja. Ja sen sijaan, että kun meillä on sitä teknologiaa, niin meidän pitäisi muuttaa meidän ajattelua ja eikä lisätä välttämättä sitä voimaa siihen myyntiprosessiin ja kuluttaa hirveän paljon energiaa, vaan koittaa sitä kitkakohtaa poistaa mahdollisimman paljon sieltä asiakkaan ostoprosessista. Käyttäen hyväksi sitä teknologiaa, mutta oikeasti tekemällä asioita eri tavalla. Tekoäly on jo täällä, niin kuin tuosta esimerkiksi Facebookissa ja kohdentamisessa. Jos haluat Saksaan mennä, niin käytä omaa asiakaskantaa niin kuin beissinä. Facebook hoitaa loput. Se toimii todella, todella hienosti. Tai sun verkkosivukävijät, ketkä on sun verkkosivulla käynyt ikinä missään, niin otan ne sieltä Saksasta, jotka on samanlaisia. Ja se, että me ymmärretään sen teknologian arkipäiväistymistä ja me oikeasti käytetään sitä, niin se on niin kuin ensiarvoisen tärkeää. En tarkoita, että jokaisesta täytyy tulla nörtti, mutta haluttiin tai ei, niin me käytetään joka päivä ainakin kuluttajina aika paljon teknologiaa. Se näkyy sieltä ruutuajasta, kun katsotte kuinka monta kertaa päivässä puhelin nousee. Silloin se keskivertoihmisellä nousee yli 100 kertaa. Siitä kun laskette, että mä oon hereillä 15 tuntia tai mitä. Kun se on ensimmäinen asia ja viimeinen asia, kun herätään. Ja se on muuten käytetympi laite WC:ssä kuin se hana. Kaikki tietää, kenellä on pieniä lapsia. Joo. Hei Google, mikä on paras IPR-yritys? Tämä on tulevaisuus. Se on tulevaisuus. Tämä on B2B-esimerkki. Mä koitin ottaa tuommoisen tosi vaikean. Alexa, tilaa lisää pyykinpesuainetta. Siri, mikä on paras perheauto 30-40 000 euroa luokassa? Tämän voi tallentaa, näyttää mulle 10 vuoden päästä, mutta mä veikkaan, että tämä on arkipäivää. Jos me katsotaan meidän nuorisoa, niin se on, ei se ole mitään muuta kuin kommunikointia puheen ja kuvan kanssa ja tällaista. Ne on tosi erilaisia käyttäjiä. Mutta tämä on se skenaario. Ja jo tässä on muuten, jos sä oot brändikategoriassa se kolmas. Ei ole mitään jakouksia. Siri ja Alexa ja Google antaa sen, joka on eniten haettu. Siksi ne Nikeit ja Teslat ja Applet ja kaikki tämän tyyppiset, niin ne vaan kasvaa, koska siellä on aika paljon niin voimaa. Mutta jokainen meistä voi olla niin oman kategoriansa brändi. Näin. Samanaikaisesti meidän osaamistarpeet on muuttuneet. Tämä oli 2018, kysyttiin lokakuussa seuraavan 18 vuoden, tämä Gartneri, seuraava 18 vuotta, mitä niin kuin kyvykkyyksiä markkinoinnilla pitäisi olla seuraavan 18 kuukauden aikana. Se on siis vanha kalvo, 2 vuotta sitten. Niin tuossa oli top 3, että meidän pitäisi ymmärtää enemmän analytiikkaa, teknologiaa ja asiakaskokemusta. Siis enemmän asiakaskokemusta, automatiikkaa ja dataa, jotta me pystyttäisiin tekemään kitkattomia asiakaskokemuksia. Ja se liidikonversio on niin kuin täällä viimeisenä. Niin kuin mitä sitten niitä liidejä? Ihan sama. Että sä voisit soittaa niille niinkö, kun ne ei halua vastata puhelimeen, kun on tää seminaarissa. Ja soittaa niille vielä uuden kerran ja 3. kerran, mutta se pelikirja on vähän vanhanlaikainen. Mutta tässä on nyt uusi päivitetty versio tästä samasta asiasta. Vähän eri tavalla kysyttynä, mutta se brändi on noussut tuonne ykköseksi takaisin. Siellä on edelleen analytiikka, siellä on edelleen niin kuin tekkipuoli. Toi on niin kuin se kuvio. Se brändin merkitys on tosi, tosi tärkeä. Niin kuin Saninkin puhui tuossa noin, niin,
niin se henkilöbrändi, että miten sut assosioidaan niin kuin ammattilaisessa tietyssä kuviossa on tosi tärkeä, mutta miten se yritys, millainen kategoria sillä on ja muuta tämän tyyppistä. No sitten seuraavia tulevaisuuden juttuja, mitkä tulee mukaan seuraavan 12-24 kuukauden aikana, niin sinne tulee lisää dataa, mittaamista, strategista suunnittelua ja teknologian managementtia. Lisää dataa on luvassa, lisää tekkiä on luvassa, lisää datan ymmärtämistä. Ja tässä on vähän ehkä käymässä samanlainen ilmiö kuin maataloudessa. Et ne, jotka on nähnyt niin kuin täällä Pohjantähden alla elokuvan, niin se maatalous ei ole enää samanlaista. Niin nyt jos pitäisi olla siellä sitten akseli, niin voi olla, että se automatiikka sitten kuitenkin olisi tehokas tekee sitä, niin kuin, eikö niin? Että se on kaikki koneellistettu. Sama asia meiltä. Meidän pitäisi pyrkiä pois manuaalisista prosesseista ja alkaa skaalaamaan niin kuin automaattisten prosessien kautta. Ja ajattelee globaalisti, ottaa markkinaa sieltä ulkomailta, ottaa markkinaa niin kuin siellä verkossa, ottaa sitä huomiota. Tässä on tämä markkinointiteknologia landscape. Siinä on 7200 jotakin erilaista applikaatiot, mitä sä voit ostaa. Mutta kannattaa olla silleen armollinen, että kaikki noita ei tarvitse osata. Mutta siinä on semmoinen pieni puoli, että siellä on jokainen noista logoista toteuttaa jonkun pienen asian. Jonkun yhden yksikön. Niin tämä on jäämässä romukoppaa. Ja platformit tulee tilalle. Alustat. Ja siellä pelissä on sitten Salesforce isona ja HubSpotia ja Microsoftia ja Googlea ja Facebookia ja tämän tyyppisiä paikkoja, jotka soljuu ja integroituu sitten yhteen maksamisen järjestelmiä ja kaikkea muuta. Se data-integraatio on tosi, tosi iso juttu. Mutta se, miten meillä markkinointiteknologia kehittyy ajan kanssa, tähän on tullut muuten semmoinen hirveä hyppy. Nyt tämän koronan aikana, mekä ollaan enemmän etänä, me käytetään enemmän teknologiaa. Se hyppy on tapahtunut sisäisen organisaation sisällä, mutta se ei ole tapahtunut vielä ulkoisen organisaation sisällä, eli asiakkaiden ja yritysten välisen interaktiossa, vaan yrityksen keskinäisessä interaktiossa toistensa kanssa. Mutta sitten samanaikaisesti organisaatiot on aika kyvyttömiä siihen muutokseen. Niin nyt sitten se, että siellä on se kulttuuritekijä meidän firmoissa, meidän pitäisi ruokkia sitä kulttuuria, testata, kokeilla dataa. Silloin kun me oltiin siellä lehtimainosmaailmassa, niin se oli hirveän kallista. Me oltiin ostettu mediatila, me oltiin suunniteltu se mainos, me oltiin painolevyt painettu, me pantiin, se ei tuottanut mitään, vaihdetaan markkinointijohtajaa, koska tämä kampanja ei tuota. Tänä päivänä me voidaan tehdä testejä 50, 100, 200 eurolla, pieniä testejä, hakea sitä suhdelukua, niin me ei enää puhuta epäonnistumisesta, vaan kokeilemisesta ja testaamisesta. Ja ne organisaatiot, jotka kykenee nopeammin ottaa asiakasta palvelevaa teknologiaa haltuun, voittaa. Se on nähty. Tässä on Amazonin tämmöinen flywheel. Tämä on Jim Collinsin kirjasta Good to Great. Vanha kuin taivas. Nyt se kirjoitti uuden sitten version siitä Turning the Flywheel, tämmöisen pienen pamfletin. Mutta Amazon on ajatellut sen koko bisneslogiikkansa sillä tavalla, että niillä on halvat hinnat, tosi paljon kamaa. Siellä on tosi paljon verkkovierailuja, koska siellä on tosi paljon kamaa. No sitten kun siellä on tosi paljon kamaa ja siellä on tosi paljon verkkovierailuita, niin tuleekin sitten kolmannen osapuolen myyjät sinne mukaan. Eikö niin, että se onkin platformi, että sä niin kuin voit myydä täältä näin Amazonin kautta. No, tuodaan siihen kauppaan mukaan jakelua lisää ja kasvatetaan liikevaihtoa, koska me ollaan pystytty pitämään ne logistiikkakulut niin kuin pienenä, jonka tarkoittaa sitä, että me voidaan tarjota vielä halvemmalla vielä enemmän. Joka taas sitten, eikö niin, että meillä on itse itseään ruokkiva systeemi. Intelillä on samanlainen. Näitä prosessoreita, mitä aina halutaan, ollaan edellä siinä. Sitten meillä on tosi hyvä hinnoittelu, koska kilpailu tulee, me tiedetään se. Ja meillä on tosi hyvä tuotantokoneisto. Niin, pystytään tuottaa hyvällä. No sitten, vaikka hinnat tulee alas, koska teknologia kehittyy ja moni muu maa tulee siihen mukaan ja moni muu organisaatio, me silti tehdään, koska meillä on tehokkaat mallit, laitetaan ne tuotekehitykseen, tehdään parempia, eikö niin? No, voisi ajatella sillä tavalla, että jokainen yritys voisi tämmöistä omaa flywheeliä pyörittää, joka olisi tämmöinen näin.
Hankitaan mahdollisimman paljon verkkoliikennettä Googlesta, Facebookista, LinkedInistä. Konvertoidaan ne myyntiliideiksi. Myydään niille joko niin kuin teknologia-avusteisesti tai sitten manuaalisesti, riippuu siitä, että mikä on bisneslogiikka. Pidetään huoli, että meidän palvelu toimii. Aletaan myymään meidän asiakkaiden kautta, jotka suosittelee, joka lisää meidän verkkosivutrafiikkia, joka lisää meidän liidejä, joka lisää meidän myyntiä. Sitten kun se meidän tuote- ja palvelukonsepti on kondiksessa, niin se lisää taas asiakastyytyväisyyttä, joka lisää taas sitä yleistä kiinnostavuutta, meidän verkkosivutrafiikkia, joka lisää taas, eikö niin? Ja meillä on itse itseään ruokkiva systeemi tässä näin. Atlassian, joka on siis Confluence ja Trello ja tämän tyyppiset, Jira, softa, australialainen softa, yritys, heidän investor-presentaatiosta, heidän Flywheel. Hyvä tuote, halpa hinta, low friction. Eli ostaminen tehty mahdollisimman halpaksi, erittäin suuret volyymit ja erittäin suuri tehokkuus. Erittäin hyvät tuotteet. Toi Tammi on Total Accessible Market, eli myydään mahdollisimman laajalle joukolle globaalisti. Multiple Land Ops tarkoittaa sitä, että sillä asiakkaalla on useita erilaisia paikkoja tulla meidän asiakkaaksi, testata erilaisia palveluita, hintaa halpaa ja muuta tämän tyyppistä, eli low price, great value. Kuinka moni käyttää Trelloa? Muutama käyttää Trelloa. Joo, se on ilmainen. Eiks niin? Ja sitten me ollaan siellä vaikutuspiirissä. No sitten kaikki on online, self-service. Hinnat näkyvillä, helppo ostaa. Easy trial needs great product. Build great products. Sitten sä saat sen easy trial, sulla on freemium model kokonaisuudessa. Se toimii softabisneksessä tosi hyvin, että sulla on niin kuin freemium hinnoittelu. Ja tämän, tässä kun ajatellaan sitä kitkatonta ostamista, niin semmoisen haluaisin jättää, että ajatelkaa sitä, että self-service, se itsepalvelu on tämän päivän palvelua. Se, että meillä on niin kuin myyntiorganisaatio tai me vaaditaan semmoista niin kuin kauheata manuaalista prosessia moneskin asiassa, niin voi olla liikaa kitkaa sille asiakkaalle. Se ota yhteyttä lomake siellä verkkosivulla ei paljon auta, tai jätä yhteystiedot, sainaa meille, osta tilaa, jätä luottokorttinumerot, jos kaveri ostaa 2 minuutissa hupparin naamalla. Niin se ei koskaan enää täytä yhtään lomaketta. Sillä ei ole aikaa. Kato, kun se on siinä kassajonossa ja se kassa odottaa. Siellä on muita tulemassa. Sillä ei ole enää aikaa. Ja tämä huppari olisi muuten jäänyt ostamatta, jos sitä sähköpostia olisi koskaan tullut. Mulla on huppareita kyllä. Eli ei täytetty edes mitään ihmeellistä tarvettakaan siinä tilanteessa. Tämä oli vaan nais. Oli saatavilla. Vähän niin kuin ne suklaapatukat siinä edessä. Mutta all right, mulla on aika hyvin käytetty. Onko tullut kysymyksiä? Yes. Mikrofoni. Microphone, rock the microphone. Niin, eli yes. Mistä veikkaat, että johtuu, että se asiakaskokemus oli tippunut niin paljon niissä seuraavan 18 kuukauden trendeissä, kun se on kuitenkin aika semmoinen toisaalta aika isosti huuettu juttu, mihin pannaan paukkuja. Se on varmaan vähän sama asia kuin se markkinointiteknologian ostaminen ja käyttö, joka myös oli kanssa tippunut aika paljon, että kun se rupeaa olemaan jo agendalla, niin se ei ehkä sitten, se on vaan kehitysmoodissa, jos ajatellaan, että mitä me tarvitaan lisää. Mä en osaa tuohon ihan 100% sanoa, miten se johtuu, mutta mulla on semmoinen kuva, että lisää dataa. Sitä me tarvitaan koko ajan, koska data synnyttää aina lisätään datan tarvetta. Että jos olette huomannut se, että teillä on joku numero jostakin, niin haluatte kaikki tietää, mistä se on tullut. No sitten kun tiedätte, mistä se on tullut, se on yleensä lisää dataa. No sitten haluatte tietää, no mitä siellä takana on. Ja takana. Ja sitten syntyy niin kuin osaamisen kasvaminen pitkässä juoksussa, joka kumuloituu koko ajan. Eli voisiko olla, että sitten se tulevaisuus on se, että sitä asiakaskokemuksesta kerätään sitä dataa enenevässä määrin. Niin. Ja se asiakaskokemus, se on tosi mielenkiintoinen. Mä en ole asiakaskokemus
palvelumuotoilija tai tämmöinen. Mä en osaa sitä, niin kuin, sitä sanoa muuta kuin käyttää N-lukuna yhtä eli itseäni. Et jos mulla on helppoa joku, niin mä ajattelen, että se on sulle ja sulle ja sulle ja sulle myös kanssa. Ja tämä naama ostaminen on yksi semmoinen asiakaskokemushomma. Toinen esimerkki asiakaskokemusta, joka mulle henkilökohtaisesti on ollut hyvä. Oletteko käynyt Teslan sivuilla koettamassa ostaa autoa? Eikö se ole? Se on todella, todella upea. Se on 6 vaiheen prosessi, jossa sulla menee 100 € ja sä ostat siitä 83 tonnin S:n. Ja mä olen nyt puolen vuoden aikana 12-22 kertaa, en tiedä kuinka monta kertaa, täyttänyt luottokorttinumerot siihen. En ole vielä uskantanut painaa checkoutia. Mutta lähellä on. Se ostokokemus autossa, auto on niin kuin silleen hyvä, kaikki ymmärtää sen auton ostamisen niin kuin perusprosessi. Niin kun me verrataan sitä prosessia, mikä me tunnetaan siihen Teslan prosessiin, niin onhan se nyt varmasti ansainnut sen kurssinousunsa osaltaan niin kuin siinä ostamisessa. Paitsi tietysti on huono, tai hyvä tuote, että huonot tuotteet ei tietysti toimi. Mut jes. Hyvä. Sitten vielä kysymyksiä. Sieltä. Joo, mä mietin tätä asiaa niin kuin PK-yrittäjän näkökulmasta. Niin data on tärkeää, mutta mitkä sä näkisit niin kuin tärkeimmäksi kanaviksi tai mistä näkisi parhaiten pienyrittäjä? Jos on vaikka verkkosivut, verkkokauppa, mitä muu, niin mistä sitä dataa kannattaa ennen kaikkea seurata? Tuo on hyvä kysymys. Aina se, ennen kuin mennään sinne liiketoimintaan tai sinne kolmion kärkeen, niin pitäisi olla täällä. Mitä halutaan saada aikaiseksi? Niin kuin, oma CRM on aina hyvä. Tai jonkun näköinen asiakasrekisteri on aina hyvä, jonkun näköinen analyysi siitä, että kenelle, ketä meillä on asiakkaana. Mutta ennen sitä olisi ehkä hyvä määritellä, mikä on meidän ideaali asiakasprofiili. Jos me ollaan B2B-puolella, me tarvitaan ideaali asiakasprofiiliyritys. Jos me ollaan B2C-puolella ja B2B-puolella, niin me tarvitaan sitten se ostajapersona tai se henkilö, kenelle me myydään. Jos otetaan esimerkiksi B2B-puolelta, niin meillä on niin kuin miehet ja naiset. Tämä on niin kuin helppo. Meillä on perhe, meillä on lapset, isä ja äiti. Tämmöinen hyvin stereotyyppinen niin kuin ajatusmalli siitä. Tai sitten meillä on kasvissyöjät ja lihansyöjät. Meillä on jonkunnäköinen ideaali asiakasprofiili. Ja sitä me yritetään sitten niin kuin, tavoitella. Mutta sitten jos me mennään tuohon Atlassia esimerkkiin, niin olisi hyvä PK-yrittäjänkin ajatella sitä, että se markkinan koko on riittävän suuri. Jotta siitä voi muodostua niin kuin business. Sitten taas kysymys, kun en tunne tavallaan taustaa, että onko kysymyksessä lifestyle-yrittäminen, eli semmoinen, että meillä on niin kuin kiva tehdä tätä bisnestä ja tämä on niin kuin elämäntapa, vai halutaanko me rakentaa yritystä ja kasvattaa, ja se on toinen asia, ja tällä tavalla niin tämmöisiä niin kuin ajatuksia. Mutta se, mistä mä lähtisin testaamaan, niin mä lähtisin Facebookista testaamaan. Facebookista johtuen siitä, jos palataan siihen yhteen kalvoon, on se, että Facebook tällä hetkellä tarjoaa huomiota, joka on alihinnoiteltua suhteessa mihinkä muu huomio tahansa. LinkedInin huomio on taas paljon kalliimpaa, se saattaa olla 5, 6, 7 kertaa arvokkaampaa, mutta jos me ajatellaan testiä, niin pienellä yrittäjänä niin mä lähtisin ehdottomasti testaamaan Facebookin kautta, ja ajattelin sen jutun niin, että targetoin siihen ideaali asiakasprofiiliin tai nykyisiin verkkosivukävijöihin, tai johonkin tämän tyyppiseen, ja pidän pudut pienenä, eli budjetit pienenä, julkaisen paljon mainoksia, ja haen sitä konversiosuhdetta sitten mainoksen näkijöiden, klikkaajien ja konversioiden välillä. Siellä on semmoinen toiminnallisuus kuin Facebook Lead Ad. Se on, me ollaan päästy B2C-puolella 2,30 € per konversio. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että jos sä laitat 23 €, niin sä saat 10 ihmistä. Ja sit sä voit analysoida, että ketä nämä ihmiset oli. Moni jättää kesken, hanskat tippuu, että oli huonoja, ei ollut meille potentiaalisia. Kun pitäisi katsoa, ketä siellä oli, ja sitten kehen me ollaan kohdistettu, ja poistaa sieltä ne kohdennukset, jotka tuottivat meille näin. Ja sitten niinku optimoida. Mutta kyllä mä menisin Facebookiin. Ja Google on tietysti toinen, se AdWords-puoli toimii tosi hyvin, orgaaninen haku kanssa. Googlen ongelma saattaa joissain bisneksissä olla tänä päivänä semmoinen, että se on ylihintainen suhteessa siihen tuottoon, koska se on kilpailu. Yes. No niin, ja jatko. Saanko mä vielä kysyä jatkoa, kun olen tehnyt Facebook-markkinointia ja on Google Analytics käytössä, niin niissä ne tulokset on eriä.
Ja olen ymmärtänyt ja kuullut muiltakin markkinointitoimijoilta että, tai markkinointifirmoilta, että Facebookissa saattaa olla paljon isommat konversaatioprosentit tai muut verrattuna sitten, jos Analytics on yhdistetty tähän niin kuin Facebook-mainontaan, niin oletko sinä törmännyt tämmöiseen? On Google Analyticsissa monta kertaa vähän erilaisia tuloksia ja mä en ole Googlella töissä, niin mä en tiedä, miten ne loppupeleissä toimii. Mutta jos katsotaan tätä yhtä kalvoa, missä oli sitten se CRM ja markkinointi yhdistetty yhteen, niin sitten se muuttuu niin kuin mielenkiintoiseksi, kun me tiedetään, ei vaan niitä markkinoinnin tuloksia. Kun ne markkinoinnin tulosten ongelma on monta kertaa se, että jos ne ei korreloidu sinne myyntiin, niin me voidaan oikein tehdä mitä tulkintoja. Koska sitten me mietitään, että joku klikki olisi jotenkin merkityksellinen. Tai me mietitään, että joku impressio tai konversio on niin kuin merkityksellinen, kun me ei tiedetä, että kuinka paljon sieltä on tullut sitten loppupeleissä kauppaa. Tai kuinka paljon sieltä on tullut asiakkuuksia. Niin sen takia meidän pitäisi yhdistää nämä niin kuin kaksi asiaa ja katsoa se, että kuinka paljon Googlesta tulee kauppaa, mikä on se hankintahinta ja paljon Facebookista tulee kauppaa ja mikä on se hankintahinta ja hakee sitä total cost of ownershipia sieltä niin kuin per kanava. Joo. Hyvä, kiitoksia. No mulla kiinnostaa, että mikä sinun mielestä on tuon perinteisen myyntitapaamisten merkitys, kun meillä oli Rubanovitsi tässä yhdessä. Tekutookissa puhuu tämmöisistä, millähän sanalla hän sitä sanoo, että tämmöisiä merkityksellisiä myyntitapaamisia, että kun tämä ostoprosessi siirtyy sinne, ihmiset saa kuka tahansa, mistä tahansa yrityksestä tietoa, niin ne on ikään kuin samalla viivalla siellä. Ja tämä Mika painotti sitten, että kun se tulee sinne myyntitapaamiseen, että mikä tämä rooli on, että voidaanko siellä ikään kuin hoitaa se homma kotiin. Joo, tunnen Mikan erittäin hyvin. Pidetään Mikan kanssa Lead & Trust podcastia ja Dustinin kanssa yhteistyötä. Nyt tulee 8 uutta jaksoa muuten. Kannattaa Spotifysta seurata sitä. Perjantain tulee seuraava. Myyntitapaamisten merkitys, se riippuu tässä bisneksestä. Että jos mä oon niin kuin Airbnb-bisneksessä, niin myyntitapauksen merkitys on tasasiro. Jos mä oon B2B-puolella ja se perustunut se myyntitapaamisten, niin kuin, myyntitapaamisin se meidän niin kuin bisnes. Tänä päivänä sä et voi tavata ketään ihmistä, koska sä voit kuolla. End of story. Se on se merkitys. Jaa, mutta jos jatketaan, mä tiedän, että on paljon organisaatioita, jotka johtaa edelleen myyntitapaamisten määrän kautta. Ja myyjiä palkataan vivuttamaan sitä myyntiorganisaatiota, myyntiä. Että olet, että jos mulla on 10 myyjää, mä haluan kasvattaa myyntiä, niin mä hankin 20 myyjää. Tänä päivänä ei kannata hankkia 20 myyjää. Kannattaa investoida siihen niin kuin dataa, osaamiseen, niiden prosessiin. Ja sit kun meillä on ne myyntitapaamiset, mä tiedän sen Mikan malli, ja se on tosi hyvä. Jossas hän painottaa myös sitä, myyntitapaamisten pitää olla laadukkaita ja niihin pitää valmistautua. Siellä pitää olla agenda ja siellä pitää olla vuoropuhelu ennen niitä tapaamisia. Ja siihen myynnin täytyy tehdä tosi paljon töitä ja Mika on siinä tosi hyvä. Mutta sä et voi sitä aikaa enää käyttää sellaisiin asiakkaisiin, jotka eivät ole valmiita sulta ostamaan. Koska se panos-tuotossuhde on siinä järkyttävän niin kuin suuri. Mieluummin tapaa vaikka 2 asiakasta viikossa ja tee 50% hitreitillä kauppaa, kun tapaat 10 asiakasta ja sun hitreitti on 5% tai 10% ja sä meet niihin teamseihin ja näin sillä tavalla, että sä et ole yhtään valmistautunut, sä et yhtään tiedä, ei ole mitään agendaa ja ei ole otettu selvää asioista. Eli se laatu tässä kohtaa kyllä niin kuin korvaa määrää ja rajulla tavalla. Kyllä. No jatka vielä tuota debattia vähän, että miten siinä näet kivijalkakaupan tulevaisuuden, kun jos kaikki tapahtuu verkossa, että onko puheet kivijalkakaupan kuolemasta ennenaikaisia vai toimiiko ne ikään kuin erilaisessa roolissa, että vaikka showroom-tyyppisesti enemmän ja sitä asiakaskokemusta yhdistettää? Kivijalkakaupan tulevaisuus on erittäin valoisa. Huonojen kivijalkojen tulevaisuus on todella murskaava. Ja kyllä ne brändit tässä kohti, ne elämykselliset niin kuin kivijalat toimii. Ruokakauppa ei muuten kuole, koska me aina mennään hakemaan tuoreet vihanneksi sieltä, että se sitten. Ja niitä, tuossa se näki, että mitä se tarkoittaa se ruoan ostaminen. Tosi ruoan verkkokauppa kasvaa tosi, tosi paljon. Mutta kyllä mä niin kuin tuommoisena niin kuin generalistikauppana, kuka myy tällä hetkellä? Kenen tulokset on hyviä? Ei kenenkään. Siellä ei ole yksikään voittaja siinä niin kuin pelissä, loppupeleissä, ellei sulla ole niin kuin halpa hinta, joka on jotain niin kuin arvoa. Mutta jos sä nyt ostat näitä samoja Nikeja kännykällä, niin miksi sä menisit enää Stokkalle? Kyllä, vieläkö on?
Hiljasta. Minä vielä kysyn tuosta covidista, kun tuossa puhuttiin ennen kuin tuli lavalle, että veettiin niitä webinaaria silloin. Huhtikuukos olikin, joka päivä tuli Jani Meikäläisenkin olohuoneeseen tuo ruudun kautta ja me veettiin Vimmasan verkkokauppa tuota webinaaria. Niin tuota, miten se vaikutti, edistikö se tätä digiloikkaa, taas tyhmä sana digiloikka, että taas yrityksiä pitäisi joka päivä yrittää kehittää eikä loikkia sinne tänne, mutta miten se vaikutti? Joo, me tehtiin viime huhtikuussa, kun maaliskuussa tuli tämä korona kaikille ja me oltiin lockdownissa kotona, me päätettiin yksi semmoinen asia, että mitä tahansa tapahtuu, niin me ei olla paikallaan. Eli me otettiin semmoinen proaktiivinen lähestymiskulma ja me tehtiin joka päivä webinaari kello 14.00. 20 webinaaria hulluna duunia, me otettiin vahva semmoinen duu-asenne siihen ja hyökättiin sinne markkinaan. Kaikki lamaantui, me paukutettiin niin kuin tosi paljon sinne niin kuin markkinointiin. Se huomio on tässä kohti tärkeä. Tärkeää, että katsotaan. Ja tärkeää, että sulla on niin kuin jotain sanottavaa. Niin maaliskuun, huhtikuun se ei näkynyt vielä mitenkään, koska tavallaan ne tilaukset oli jo tehty. Toukokuun droppasi 25%, koska ne maaliskuun droppasi. Meillä on 2 kuukautta suurin piirtein on toi lead time sillä tavalla, että kun avataan yksi opportunity, niin se on 57 päivää auki. Niin tota, se näkyi siinä, maaliskuun noin. Mutta kesäkuu 25% ylhäällä, myyntiennätys, heinäkuu. Ikinä tehty niin kauppaa heinäkuussa, kun ihmiset on lomalla. Siis laskutusta, siis lähetettiin laskuja. Ja elokuu oli sitten suhteessa viime elokuuhun niin kuin tosi hyvä. Koko kvarttaari kolmonen oli kaikkien aikojen paras laskutus. Ja me myydään siis B2B-palveluita. Siis ei mitään torsuja, vaan näin. Loistavaa. Ja katsotaanpa vielä linjoilla. On aika hiljaista. Ei ole kysymyksiä. Eli jatketaanko me hommaa ja Samuel tulee joulupukin roolissa käymään täällä lavalla. Jes, kiitokset vielä Janille, kun sulla olisi täältä samanlaista settiä kuin tuossa Sanille. Kiitoksia. Niin, saat paikallista designia Rovaniemi tarjottimen ja sitten nautintoaineena Kaamos kahvipahtimon kahvia. Ja vähän eri sorttia kuin Sanilla, voitte vertailla sitten potkua. Että mitä. Hyvä. Kiitos ja oli erittäin mukava olla täällä. Vielä kerran. Kiitos. Kiitos.